Tämä on Sydänjutun historian toinen haastattelu, videohaastattelu. Mä aamulla mietin suihkussa, että kun ensimmäisessä keskustelussa puhuttiin sydänohjauksesta ja itsensä rakastamisesta, että huvittavaa, heti siirrytään vihaamiseen, mutta nehän on hyvin lähellä toisiaan. Mulla on siis tässä vieressäni Jari Koponen, joka sä oot viha-asiantuntija, jos mä sua nyt näin saan tituleerata. Jari, mitä viha on? Viha on voimaa, jonka tehtävänä on suojella ja puolustaa. Se on yksi meidän perustunteista. Sitä se on. Ja sitten se, että miten me sitä voimaa ohjataan, niin siitä seuraa sitten joko hyviä tai pahoja asioita. Ja mitä meidän muut perustunteet on vihan lisäksi? Ilo, joka on synonyymi rakkaudelle. Sitten on suru, viha ja pelko. Ja kaikilla meillä nämä tunteet on, jos oikein syvälle mennään, niin kaikki tunteet loppupelissä on johdettavissa rakkauteen tai pelkoon. Ja rakkaus on niin kuin olotila, mitä me kaikki ihmiset ollaan syvimmiltään. Me pyritään siihen, se on jotenkin meillä sellainen hyvin syvä sisäsyntyinen niin kuin haku koko ajan, että mä haluan olla rakkaudessa, mä haluan voida hyvin. Sehän on ihan yleismaailmallinen toive, tarve. Ja silloin kun tätä tilaa uhataan tavalla tai toisella, niin se välittömästi herättää pelkoa. Ja sitä pelkoa me hyvin harvoin edes tunnistetaan muuta kuin silloin, kun se uhka on hyvin konkreettinen. Ja kun pelko hälyttää, niin viha aktivoituu välittömästi. Ja aina. Ei ole sellaista tilannetta, että mua pelottaa, mutta viha ei aktivoituisi. Jos ajatellaan, että tänä päivänä on nuorissa aikuisissa paljon sitä, että asiat, mitkä niin kuin teille on kaurapuurotasosta, että puhutaan tunteista, peloista, niin vielä mun sukupolven, varsinkin mua edeltävälle, niin se on asia, joka on jo ihan täyttä, miten mä sanoisin, hälytyskellot soittaa, että niitä verhoja ei pidä mennä aukomaan. Me on opittu näkemään niin paljon sitä vihaa tekemässä väkivaltaa eri tavoin. Ja sen takia, kun me on opittu tätä sukupolvien ajan, niin se on niin kuin työnnetty niin syvälle, että siinä on oltava jo lähtökohtaisesti jotakin niin vaarallista, että sitä ei pidä, niin kuin, miten mä sanon, sen kanssa ei pidä lähteä tekemään tuttavuutta. Se pitää eliminoida tavalla tai toisella. Me ajatellaan, että me pelätään vihaa, mutta ei me itse asiassa vihaa pelätä, me pelätään pelkoa. Eli me pelätään niin paljon, että me ei edes haluta niin kuin, ikään kuin ajatella tai kohdata sitä. Ja se on se tapa, jolla ne meistä, jotka näin tekee, niin uskotaan, että näin me selvitään näin elämä niin kuin pystyy ylipäätään on edellytykset jatkaa tätä elämää. Oletetaan, että sä oot nyt rakkauden tilassa. Ja jotakin tapahtuu sellaista, joka herättää pelon sussa, että nyt joku uhkaa sitä rakkauden tilaa. Joo. Hyvinvointia, mitä se onkaan levollisuutta. Joo. Ajatellaan vaikka, että tuossa niin meillä olisi ikkuna auki, me keskustellaan, tässä olisi ollut syvä olo. Ja siellä rupeaa meteliä kuulumaan, joku autopörrää tai joku tommoinen. Niin se pieni juttu on siinä, että kun se pienikin häiriö tulee, niin se pelottaa, että nyt sä et pysty olemaan rakkauden tilassa, sä laitat ikkunan kiinni. Joo. Se ei ole kovin väkivaltaista vihan ilmaisua, mutta siinä sä vihalla suojelit sitä rakkauden tilaa. Niin just, se jo aktivoituu siinä. Niin, kyllä. Just. Ja mun kokemus onkin, että viha on perustunteena ainoa tunne, jota me tietoisesti ohjataan tai tiedostamatta ohjataan. Me tehdään tilaa pelolla joko hyvälle tai pahalle olotilalle. Että ikään kuin me tehdään päätös, jossa me ohjataan vihaa ja siitä joko seuraa niin kuin pelon lisääntyminen tai rakkauden lisääntyminen. Me ei voida ikään kuin suorittaa, että me ei voida niin kuin rakastaa lisää. Että nyt mä haluan rakastaa lisää. Itse asiassa, jos mä koetan rakastaa lisää, niin mä rupean takertumaan pelkoa, että mä koetan tunkea pelkoa pois. Mutta jos mä haluan rakastaa lisää, niin se tarkoittaa, että mä valitsen niin käytän vihaa sen rakkauden niin kuin, tilan vahvistamiseen, jolla mä teen niitä valintoja. Mitä se tarkoittaa, kun mä haluan rakkautta lisää? Minkälaisia valintoja mä teen? Ja siihen mä käytän vihaa. Jos me mennään pelkoa kohti sen vihan kanssa, mitä siinä tapahtuu?
Miten se niin kuin ilmenee? Miten se konkreettisesti ilmenee? Kun mä ilmaisen vihaa pelosta käsin ja pelon vallasta, niin seurauksena on aina pahoinvoinnin turvattomuuden lisääntyminen. Ja silloin jos ajatellaan, että tämä tapahtuu, niin on täysin järjetöntä ilmaista vihaa pelon vallasta, eikö niin? Kuka sitä haluaa? Se on hölmöä, se on typerää, kaikkea tämmöistä. Se tapahtuu, niin kuin se pelon valtaan, niin kuin, että mä annan pelolle vallan, se tapahtuu hyvin yksinkertaisesti. Kaikki kasvattajat siihen sortuu, että ne ohjaa lasta pelon valtaan. Ja se tapahtuu joka kerran, kun mä kasvattajana, vanhempana, ylipäätään auktoriteettina, jolla valtaa lapseen, ilmaisen tavalla tai toisella, että turha pelko. Ei tässä ole mitään pelättävää, ole vaan reipas, rohkea. Tämä on joka ikisellä lapsella näitä kokemuksia, että täytyy olla reipas. Ei ole mitään pelättävää. Ei saa pelätä. Mitä sä nyt tosta? Älä välitä tuosta. Kaikki tämän tyyppiset asiat ovat lapsille signaaleja, että on väärä tunne, kun mä pelkään. Otan esimerkin niin kuin tästä pimeän pelosta, joka mä usein käytän sitä, että isä tulee kotiin, se on töissä päättänyt, että nyt tänään minun lapsi lopettaa sen pimeän pelkäämisen. Että on se nyt niin kuin ihme, että se ei sinne omaan huoneeseensa voi mennä. Se miettii, rauhoittaa mielensä, en ole vihainen sille enkä muuta. Mutta tänään loppuu pimeän pelko, että kyllähän se siellä omassa huoneessaan pitää oppia tuon ikäisenä nukkumaan. Sitten mennään, kun tulee pimeätä illalla, niin mennään sinne huoneeseen ja tutkitaan kaikki nurkat, kaikki verhojen takaa ja mitä tahansa siellä on, että onko mörköjä, onko täällä jotakin muuta pelottavia, onko täällä kummituksia, mikä täällä on. Ja ei sieltä löydy mitään semmoista pelättävää. Ja lapsi niin kuin tajuaa, että eihän mä voi pelätä semmoista, kun ei täällä valossa näy mitään, ei täällä ole pelättävää, isä on ihan oikeassa. No sitten isä lähtee pois huoneesta, napsauttaa valot pois. Laittaa oven kiinni ja ovenraustavilla huikkaa, että voit tulla sitä huoneesta pois sen jälkeen, kun et enää pelkää pimeätä. Mä menen tuonne keittiöön odottamaan. Ja näin ovi sulkeutuu ja isä katoaa sieltä, lapsi yksin pimeässä. No oppiiko hän sitä kautta olemaan pelkäämättä pimeää, kun hän on yksin siellä huoneessa? Hänellä sydän hakkaa, hän koittaa keskittyä siihen, että en pelkää. Ei täällä ole mitään. Sitten rupeaa pelkoista kuitenkin nousemaan, niin että täällä on mörköjä. Ei ole mörköjä. Eli lapsi alkaa vastustaa pelkoa. Ja silloin kun hän vastustaa pelkoa, niin silloin hän antaa itsensä pelon valtaan. Koska hän joutuu työntämään vihallaan sitä pelkoa pois, niin hänen voimavarat menee sen pelon pois työntämiseen. Koska jos mä uskon, että täällä on mörköjä, jos isän kanssa on katsottu tätä, niin isä hylkää minut. Isä ei rakasta mua enää. Joten minä työnnän ne möröt pois. Sitten tulee semmoinen yksinäisyyden pelko, se jättää ne yksin, sä et uskalla lähteä täältä pois ollenkaan. Kyllä mä uskallan, minä en pelkää pimeätä, mä en pelkää mörköjä, mä työnnän sen yksinäisyyden pelon pois. Ja siinä on jotain hylätyksi olemisen pelko, että isä hylkää, äiti hylkää, mun on selvittävä täältä. Ja niin lapsi työntää sitä pelkoa pois. Ja mitä enemmän sitä joutuu sitä pelkoa työntää pois, niin sitä vahvemmin on sen pelon vankina. Että me on opittu tukahduttamaan pelkomme vihalla. Sen sijaan, että me kuunnataan, mitä se pelko kertoo, niin me opittu, että älä pelkää turhaan. Joten me pistetään se pelko sillä vihalla niin kuin hiljaiseksi. Ja samalla me tukahdutetaan sitä vihaa, ikään kuin me niin kuin tukahdutetaan vihaa vihalla. Mitä on väkivalta? No, väkivalta on sitä, että se on niin kuin, mä koen, että ihminen, joka käyttää väkivaltaa, niin taantuu siinä väkivaltaa käyttäessään noin 2-vuotiaan lapsen tasolle, tunnetasolle. On tutkittu, että noin 2,5-vuotiaana ihminen on väkivaltaisimmillaan, mutta 2,5-vuotiaan väkivaltahan on meillä aika hellyttävää. Ja se on se traaginen puoli, että kun me katsotaan 2,5-vuotiaan väkivaltaa nimenomaan, että voi niin me vähätellään sitä vihavoimaa hänessä. Ja jollakin tavalla istutetaan hänen myöskin häpeä. Taikka siihen tulee välittömästi se, että minussa on jotakin vikaa. Ja pelonvaltaan liittyy aina häpeä. Että minussa on jotakin vikaa, minun pitäisi olla erilainen, jotta mä kelpaisin rakkaudelle. Ja se on nimenomaan pelon vallasta ilmaistua vihaa. Mä näen
kaikki, niin kuin, on se sitten jengissä tapahtuvaa, terrorismissa tapahtuvaa, sodassa tapahtuvaa, niin me johdetaan itseämme 2-vuotiaan lapsen niin kuin hädän kautta. Ja mä oon hyvin pieniä lapsia, jotka niin kuin uhmaa kaikkea, että ihan sama mitä tapahtuu, niin siinä tapahtuu niin kovettuminen sitten, että kun on tarpeeksi paljon niin kuin satutettu, niin se ainut turva tulee siitä voimasta, että mun luokse kun tulee lähelle, tai mua uhataan, tai mun läheisiä uhataan, mä tapaan. Tai mä teen helvettiä sen ihmisen elämästä. Siellä on hädissä oleva lapsi, joka niin kuin tekee mitä tahansa selviytyäkseen. Tämmöinen ihminen, joka niin kuin kokee olemassa voimansa tunnossa, niin tämä, mitä mä puhun, niin on täyttää bullshittia, koska ei semmoinen ihminen niin kuin tajua, että oikeasti hän pelkää kuin haavanlehti, vapisee kuin haavanlehti, koska ulospäin on niin kuin hyvin vahva. Jos muistaa sen, että aina kun näkee raivoavan ihmisen, niin näkee 2-vuotiaan lapsen. On se raivoava ihminen itse, tai on se joku toinen. Me eletään niin, että meillä on niin kuin, ikään kuin on se terve aikuinen johtajuus, joka niin kuin näkee, että ainut, josta me jotenkin huolehditaan, on, että me ylläpidetään sitä rakkauden olotilaa kuuntelemalla kunnioituksella pelkoja ja toimimalla sitten sen mukaan. Kun pelko hälyttää, eli on paha olla, näkee jonkun sellaisen tilanteen tai kokee, jos ei hyvä olla. Kun se hälytysvaarasta tulee, niin mikä siihen auttaa? Turvallisuus. Eli mitä minä voin valita tässä tilanteessa niin, että mä oon turvassa? Eli onko turva siis sitä, että mä tunnistan, mä ymmärrän sen, että mun niin kuin perusydinolemus on rakkaus, siihen mä pyrin palaamaan. Joo. Pelko periaatteessa niin kuin näyttää mulle suuntaa, missä mä oon menossa pelkoon, missä mä oon menossa sinne rakkauteen. Kyllä. Ja viha on se, jolla mä tietoisesti ohjaan sitä, Kyllä. tai tiedostamatta, mutta parhaassa tapauksessa tietoisesti, että nyt mennään kohti rakkautta. Nyt mä laitan tässä rajat, nyt mä sanon sulle ei, nyt mä lähden tästä suhteesta, missä mä en voi hyvin, missä meillä ei ole yhteisiä eheytymisen mahdollisuuksia, missä mä uskallan sanoa työnantajalle, että tämä ei käy mulle. Ja sitä on niinku turva. Ja kun ymmärtää se, että just että uskallaan, niin sen tulee, että se turvallisuus on huolehdittu, koska se uskallus tulee sieltä. On hyvä, kun sä sanot, että uskallat, me helposti niin suoritetaan, nyt mä haluan kohdata surun, nyt mä haluan tehdä tilaa surulle, ja mä huomaan, että en mä pääse mihinkään. Ja se tulee jopa huono mulle olo, että miksi mä en pääse tähän suruun. Mun on ollut suru erittäin vaikea kohdattava. Kun mä ymmärsin, että mulla ei ole tarpeeksi paljon vielä turvaa itsessäni, jotta se suru niin uskaltaa tulla. Rohkeus tulee nimenomaan siitä, että on se turva olemassa niin kuin sen pelon tai surun kohtaamista varten. Ja siksi tämä turva, niin kuin, kun mä toistan sitä, on, että kun me koitetaan tehdä muutoksia elämässä, ihan mä katson peiliin, se koskee tänä päivänä mua. On monia sellaisia asioita, missä mä huomaan edelleenkin, että vaikka mä tässä puhun näin, ja mä ymmärrän, mistä on kysymys, mutta eläpä todeksi omassa elämässä, niin jopa rupeaa kompurointia tulemaan. Että mä huomaan monesti sellaisia asioita, että sen sijaan, että mä kuuntelisin pelkoa ja tekisin valintoja, jossa mä lisään turvallisuutta. Niin kun huolehdin, että mä olen turvassa, niin mä automaattisesti alan ruveta selviytymään itse yksin. Että ei tässä voi ketään, niin kuin tavallaan semmoisia, että ei tässä nyt voi kenenkään apua hakea tai ketään tai mitään semmoista. Nyt vaan pitää mennä eteenpäin. Eli tämän sota-ajan ei nyt jäädä tuleen makaamaan. Että se kääntyy niin kuin vaistomaisesti hyvin syvällä niin, että mä niin kuin ikään kuin automaattisesti ohitan se pelon. Ensin katsoa, että mitkä on yksinkertaisimmat asiat elämässä. Jos mulla on esimerkiksi joku ystävyyssuhde vaikka, että musta tuntuu aika raskaalle mennä sen ihmisen kanssa, niin sitten kysyt, että uskaltaisinko mä sanoa, että tänään mä en tulekaan. Ja mä teinkin jotakin muuta esimerkiksi. Tai että mä oon tottunut tekemään työpaikallani jotakin asioita, koska se on vaan urautunut. No kuuluuko tämä mun työtehtäviä? Ei. No miksi? No koska mä nyt oon vaan tottunut tekemään ja muut teettää mulle tämän homman. Entä jos mä en enää teekään? Jos just otin kantaa johonkin tämmöiseen
minkälaisissa, että oletko kynnysmatto, joku tämmöinen juttu oli jossakin. Niin se oli hyviä ohjeita, mitä voi tehdä, jotta ei enää ole niin kuin toisten poljettavana, eikä ylipäätään niin kuin olosuhteiden poljettavana. Asetat rajat ja teet hyvin kohdatat nämä ohjeet. Mutta sitten niin kuin, tieto lisää tuskaa, ellei ole turvallisuutta. Eli se, että jos mä rupean vaan yrittämään, niin mä huomaan, että mä en saa tehtyä mitään. Eli tästä on niin kuin kysymys kaikessa muutoksessa, että miksi ohjeet toimivat huonosti. Niin ei johdu, että se ihminen on huono tai se olisi mitään vikaa, vaan on niin turvaton, että se ohjeen lukeminen tuntuu hyvälle ja se antaa toivoa. Mutta kun mä rupean toteuttamaan sitä ohjetta, niin mulle tuleekin paha olo ja häpeä vaan kasvaa siitä. Mä ymmärrän, että kun mä haluan muutosta, niin mä huolehdin turvallisuudesta ensimmäisenä. Eli kuka ihminen, mitkä olosuhteet tuo mulle turvaa siihen, että mä pystyn niin kuin jatkamaan sitä pelon kohtaamista. Mitkä on ne paikat, ne ihmiset, ketkä on ne ihmiset, kenen lähellä mun ei kannata olla niin paljon, koska se taas vie takaisin kohti sitä pelkoa ja estää mua niin olemassa turvassa. Eli viha ei ole mitään dramaattista, ei se ole mitään huutamista ja raivoamista, vaan se on suojaamista. Se on suojaamista. Se, aina kun mä huudan, aina kun se on jotenkin dramaattista, niin mä oon tipahtanut lapsen tilaa. Ihan sellainen kysymys, miten mä voin nyt tällä hetkellä itteni kanssa? Joo. Mikä olo mulla on elää tätä mun elämää? Jos mulla on sellainen olo, että ihan mukavalta tuntuu, niin ainakin sillä hetkellä tämä ihminen ilmaisee vihaa ja suhde viha on terve ja tasapainoinen. Jos on sellainen olo, että no ei ihan paras päivä tänään ole, ja ylipäätään niin tuntuu pahalta, että ei oikein ulospääsy teitä, että koitan tässä taapata tätä päivää, niin silloin on jo kysymys niin kuin isommasta sellaisesta niin kuin pelon vallassa olemisen seurauksesta. Aina kun me voidaan huonosti itsemme kanssa, on se uupumusta, on se masennusta, on se haluttomuutta, on se ärtymystä, raivoa, mitä tahansa, mutta meillä on huono olla itsemme kanssa. Niin se aina kysymys on siitä, että me ohjataan ja vihaa pelosta käsin. Ja meidän suhde vihaan rakentuu pelosta. Aina. Sen ymmärtäminen, että kysymys ei ole siitä, että ihmisissä on vikaa, jotka voi huonosti, vaan siitä, että he ovat eläneet, ja me kaikki ihmiset on eletty enemmän tai vähemmän rikkonaisissa olosuhteissa, kun me on tullut lapsia. Me on tullut hylätyksi lukemattomia kertoja, ja sitä kautta me on opittu uskomaan, että tämä on ihan normaali olotila, ja tässä mun tulee selviytyä ja löytää täältä joku tie ulos hyvinvointiin. Kun se onkin toisinpäin, että mä alankin tutustua siihen puoleen, joka on mennyt rikki, ja alan hoitaa sitä. Sitä ei tarvitse lähteä kaivelemaan millään tavalla, ei kysymys siitä, vaan ihan elämässä, että nyt jos mä tällä hetkellä voi hyvin, niin millä mä voisin niin kuin helpottaa oloa, että mä voisin voida hyvin, eli lisätä turvallisuutta. Ja välittömästi, kun mä rupean tekemään tätä työtä, mä kohtaan ne pelot sieltä, mitkä mun tarvitsee kohdata. Ja itse asiassa se vihatyö, jota sä teet ja jota moni saattaa sanana pelätä, niin se on niin kuin turvatyötä. Joo. Se on itse asiassa sisäisin, jos käyttää tämmöistä, tämä on tietysti oma kokonaisuutensa kokonaan, mutta se on sisäisin isyyden kanssa työskentely, kun tehdään vihan kanssa työtä, koska isyyden rakkaus on sitä, että tuodaan turvallisuutta ja huolehditaan turvallisuudesta, joka on täysin sama kuin vihalla. Ja kun isyys huolehtii turvallisuudesta, niin tulee tilaa äityyden rakkaudelle, eli siltä, että saa olla olemassa ja rakastettu sellaisena kuin on. Ja siinä kun me tehdään sitä työtä, niin me päästään itse olemaan isä ja äiti, eli uudelleen ikään kuin vanhemmoimaan itseämme, jolloin me kasvetaan myöskin aikuisiksi, itsestämme vastuullisiksi aikuisiksi. Juuri näin. Mahtavaa. Niin on. Kiitos. Kiitos.